No niin, morjesta vaan. Ei mitään, jatketaan hommia. Eli nyt olisi seuraavana mulla semmonen suunnitelma, että tää pitäisi nyt sovittaa tää väliholkki oikean mittaiseksi, mikä tulee tää laakeri tähän näin. Niin tämä holkki, jotta tää on oikea tiukkuutena tonne koteloon. Siellä on koolit on paikallaan tuolla, niin kaikista helpoinhan tää on, kun tehdään koekasaus. Holkki sinne. Laakeri. Laippa. Aluslevy. Ja mutteri. Tehdään tämmönen koekasaus tähän ja tästähän se selviää kaikkein helpoin. Ei ainakaan liian tiukka oo. Mut pitäisikö se vähän tiukempi olla? Katsotaas, mä otan tossa vähän meisseliä, niin katsotaas. Joo, siellä vähän laakerirulla heiluu työ, että siellä nyt videolla näe sitä, mutta siinä pari sataista on niinku laakerin välystä silloin. Käsissä ei tunnu mitään, se on niin pieni se välys, että käsissä ei tunnu, mutta tuolla toi laakerirulla heiluu ja pikkusen tiukempi saisi olla tää niinku pyöriminen, niin ei mitään, tää tehdään näin ja tää holkki, niin hiotaan käsiin tossa levyn päällä hieman paperilla, niin hiotaan vaikka pari sätkua pois siitä ja sit mitataan uudestaan ja katsotaan, että onko sopiva, niin tää me voidaan tässä vaiheessa tehdä sopivaksi tähän näille laakereille tää holkki, koska tämähän ei enää tää väli muutu. Ainut on, että tuo väli saattaa muuttua. Toi rattaan paikka saattaa muuttua näihin laakereihin nähden, mutta tää me voidaan tehdä jo valmiiksi tää väli. Tää ei enää muutu. Niin tehdään tää nyt jo valmiiksi ja sitten katsotaan, tarviko säätää tuolta välistä vielä. Niin. Mie hiotan nyt käsinneen. Mä otan vaikka 200 ensin pois siitä ja sitten kokeilen ja katsotaan, että paljonko siitä nyt joutuu sitten hiomaan loppupelissä. Mutta palataanhan vaikka tähän videolle, kun mä saan sen siihen malliin, että se alkaa olla sopiva. Niin. Mulla on tosiaan tämmönen painava kivi. Kivi ja siihen sitten hiomapaperi päälle, niin tää on nyt vähän märkä tää hiomapaperi, mutta tässä sitten käsipelissä vähän karkeamman hiomapaperin mä varmaan otan ja mittaan ensin ton ja katsotaan sitten. Mutta tosiaan mä laitan teidät pausille siksi aikaa, mä sovittelen ton oikein paksuuden tohon noin, niin palataan sitten. Otin teidät nyt vielä takaisin tähän näin. Mitataanpas ihan, en ole vielä hionnut mutta mitataanpas ihan mielenkiinnosta, että minkälainen tää nyt on aluksi. Ja 47,23. Kaks. Näkyy 7,2.
47,23. Tää näyttäis siltä, että onks tää vähän... toiselta lajilta enempi. On näköjään. 47,23. Merkitäis tuohon. Tuolta kohdalta on niinku enempi. Mut ei mitään. Nyt mä rupeen sitä hiomaan ja katsotaan, mitä siitä saadaan aikaiseksi. No niin. Mä sain ton holkin hiottua ja se on mun mielestä aika hyvä nyt toi laakerivälys. Tää on nyt tää holkki, niin mitä se oli? Se oli 23 ja yhdeltä kohdalta ja 20 toiselta kohdalta. Nyt on 47 ja 16. Elikkä semmonen 4 satkua. Tossa on se sininen tussin merkki. Siinä oli se 3 satkua siitä kohdalta enemmän, mutta katsotaas mitä se on nyt. 47 ja 17, 17,5. Eli 1,5 satkua se on vielä vino tuohon. Ja koitin sitä vähän saada hiottua sellainen, että se oikenis, mutta vähän se on vielä vino. Mut se on aika hyvä nytte. Se on aika hyvä nytte tuo laakerin välys niinku käytetty. Nämähän jo uusia nämä laakerit, nämä käytetyt laakerit, niin ei voi liian tiukkaa tehdä. Paljon tiukempi voitais tehdä, jos olisi uudet laakerit, niin. Tää on aika hyvä. Tää on nyt käytännössä nollavälyksellä tää laakerit, niin kahdella sormella pyörii vielä sinne tefaatit paikallaan. Se on nyt hyvä, siihen ei puututa enempää. Nyt me voitais tehdä vaan sellainen koekasaus tuo perä täältä siihen ja sitten meidän pitäisi vähän väriäänellä katsoa sitä, miltä se rupeaa näyttämään. Miepäs taas vähän valmistelemme tuohon viilapenkkiin, koitan tämän murikan laittaa kiinni ja tuo sitten siihen ja päästäis katsoa sitten. Sitten meidän pitäisi tuo välys säätää kohdalleen tästä tämä hammasvälys ja sen jälkeen se väri päästä tsekkaamaan. Niin minäpäs vähän valmistelen, niin palataan taas kohta. No niin, minä tässä vähän tuossa viilapenkissä rupesin jo mallaille paikalleen välitystä ja. Siinä niinku pikkusen tää tulee tää lukko aika niinku tänne lähelle tätä niinku täältä miusta paikatottuna tänne vasemmalle, teistä paikatottuna niinku tänne oikealle, tänne puolelle tulee aika paljon toi lukko. Ja mä sitä vähän tossa, että no mikäs tässä oikein on, ja kun se tuntuu vähän ouvolta, ja tää ois niinku tää oikee tää laakerikansi, mikä tähän perään kuulus. Ja tää laakerikansi tulee vielä lähemmäksi tonne lukkoa, kun mikä tossa on tuo. Niin mä jo vaihoin tuolta toisesta perästä ton kannen ja rupesin katsoa, että istuuko se yhtään paremmin tohon. No se istuu ihan pikkusen paremmin, siinä on enempi tilaa. Mutta se ottaa tuolta, tää ottaa nyt tää runko tonne perämurikkaa kiinni tuolla syvemmällä. Mä en edes itse asiassa näe sitä, missä se ottaa. Ja. No nyt se siinä niinku kuitenkin on ja siinä ihan pieni välys on. Myös tuntuu, että siinä on liian pieni tää välys nyt tässä. Tässähän saattaa tulla semmonen juttu, että mä joudun hiomaan tai rälläkällä ajamaan tuonne vähän lisää tilaa tuolle perälle. Mutta
Se voi olla nuo pultikannatkin, mitkä siellä itse asiassa ottaa. Kun tossahan oli toi toinen perä, niin siinähän oli matalemmat nuo pultikannat. Mut joo, eipä mitään. Minun pitää vähän selvitellä, että tätä ei nyt... Jos mä vähäkään painatan sitä tonne päin, että mä saisin lisää välystä, niin se tarttuu lakkaa pyörimästä kokonaan. Se ottaa sinne kiinni sitten niin paljon, että... Jos mä pikkusen löysää täältä puolelta ja kirraan täältä puolelta, niin se rupee ottaa tonne kiinni. Pikkusen niinku ääntä jo rupes kuulumaan. No nyt siinä on jo välystä vähän reilu, me katsotaan. No niin, nyt ottaa jo kiinni, nyt ei enää edes liiku mihinkään. Just täältä liikkuu vielä, mutta se ottaa nyt kiinni johonkin, että se on noin lähellä. Noin lähellä tuolla toi. Niin, sinne täytyy pikkusen ottaa nyt ja tehdä välystä. Tilaa vähän lisää tonne. Ei viitti näin lähelle jättää näin, että pikkasen jos laakeri kuluu tai muuta, niin se rupeaa ottaa heti kiinni ja sitten tulee metallimujua tai muuta sellaista. Niin, eipä siinä mitään kuule. Tehdäänpä semmonen juttu, että minä vielä puran tuon pois tuosta ja Katsotaanpas, jos minä keksin, että mistä se ottaa kiinni, niin. Ja tuo toinen kansi tosiaan, tätä joutuu tuosta hiomaan. Tämä kansi kuuluu tähän perään, niin tämä melkein saa tähän tulla, niin minä nyt sovituksen takia vaihoin ton kannen vaan, kun minä koitin haarukoja, että mikä tässä nyt mättää tässä hommassa, niin. Mennään takaisin tuohon alkuperäiseen kanteen, mikä tässä kuuluu ollakin, mutta hiotaan se vaan sellaiseksi, että siihen tulee tilaa vähän. Niin. Nämä on vähän tällaisia, niin kuin olette varmaan ennenkin huomannut, että nämä on nämä lada-hommat vähän tällaista käsityötä, että joutuu aika paljon tekemään ja sovittelee tälle ihan käsityönä näitä juttuja tänne. Ne ihan noin vaan aina käy. Mut ei se mitään, kyllä myös se siihen saadaan soviteltu. Mihinkäs se ottaa? Se ottaa ton tossa tommosia valuröpöjä. Sinnehän se valuröpöihin ottaa kiinni. Ja siinä oikeastaan muuta kuin muutako purettava tuo kissapääakseli pois ja rälläkkä laulamaan, niin siitähän sitä tilaa rupeaa siihen tulemaan. Eipä mitään, minäpä laitan teidät taas paussille vähäksi aikaa ja jatketaanhan, kun minä saan vähän modattua tuota koppaa. Katsotaan, saanko minä näytettyä teille. Laitetaan taas valo päälle. Aha, akku on niin tyhjä, että... Sahaanko mä tosta? Tossa on näköjään jälkiä vähän ihan tos kohdalla on sen verran kirkasta, niin siihen se näyttäisi, että se vähän niinku ottaa kiinni. Niin. Ei tarvi paljon, mut vähän. Joo, taitaa loppua kohta akku tästä minun kamerasta, niin katsotaan miten tässä pärjätään. Mutta minä nyt otan rälläkään ja rupeaa tuosta muotoilemaan noita, niin katsotaanhan sitten, palataanhan sitten tuohon, että mikä on tilanne. Joo, ei mitään. No niin, nyt on semmonen tilanne, että vähän rälläkällä tuolta röpöjä vetäisin pois ja täältä kans rälläkällä vähän chipsuttelin noita
Noita tota ja ruvetaas kattoo, että et miten tätä ruvetaan saamaan nyt kasaan päin. Missäs mulla on nyt toinen noista muttereista? Tässähän se on mulla. Samalla laitasta tuli. Joo. Vähän putsataan tuosta ja katsotaan saahaks tää tota tuohon toi perä tohon sen verran paikalle, että päästäis vähän mallailemaan. Nämä mutterit pitää aina yrittää tarkkaan katsoa, että ne olisi oikealla kierteellä tuossa noin. Mä oikein tiedä, kummikko päin se olisi helpompi tälleen katsoa vai sitten tuota päästä kiertää. Mut katsotaanhan nyt miten tää nyt rupeaa tähän asettumaan. Tää on nyt tätä laakerikansio tästä perästä niinku kuuluukin, että niinku niin sanotusti omaa kansimia. Sitäkin vähän tossa ällekällä muokkasin, niin kuin näette, siinä ei ihan hirveesti oo tilaa tossa välissä, niin. Taitaa olla tuo mutterikin oikealla kierteellä, kun se tuossa vielä pyörii. Laitetaan tuo toinenkin kansi tuohon vähän valeeseen. Nyt siellä ainakin välystä on aika hyvin. Joo. Nyt me päästään jo mittaamaan oikeastaan tuo. Mittaamaan tuo hammat vähyys. Katsotaan, saadaanko me tää mitta tähän jotenkin järkevästi tuota laitettua, niin päästäänkö me vähän katsoa sitä, että mikä se olisi. Aina vähän tän kanssa semmoista pyörittelyä, että olisiko se tuo nyt lyhyempi, parempi tuo tanko tähän.
Lyhkäsempi, parempi. Tehdäänpäs näin. Näin ja näin ja näin ja näitä. Näin ja... Noin ja... Joo, nyt me päästään vähän... Saanko meidän teijät käännettyä sillä, että työ näki sitten tuon kellon tosta noin. Siinä on nyt tuon verran välystä. Kolmekymppiä suurin piirtein. Aika tarkalleen 30. Ei mitään, käännetään vähän tiukemmalle sitä ja katsotaan tota, mihin tää rupeaa asettua. Täältä löysätään. Ja täältä puolelta kiristetään. Kaksikymppiä. Kymppi hävisi. Täältä löysätään. Ja täältä kiristetään. No niin. Nyt on niinku 7 satkua. Ehkä pikkusen liian vähän. Kahdeksan puoli ehkä. Tähän täytyy tämä hammasvälys olla oikein siinä vaiheessa, kun tarkastetaan hammaskosketusta, niin ollaanko me vähän vajaa 9? Sehän ei pidä toi hammaskosketus paikkansa, jos se ei ole tää hammasvälys oikein. Yhdeksässä ollaan edelleen. Nyt ollaan 10, pikkusen yli 10. Nyt olisi ehkä tuo oikea välys meillä siinä. Niin tota... Tääpäs näin, katsotaanpas. Mennään vähän eri kohtaan ja katsotaan, mitä meillä siellä... Siellä onkin jo... 13. Siellä on vähän enempi. No siellä on aika liki 10.
Siellä on 9. No aika liki 10 on sielläkin. Oho. Siellä onkin jo 18. Yhdeksätoista melkein. Aika paljon heittoa on näissä rattaissa. Tai sitten heittoa on jossain muualla kuin rattaissa. Tai sitten se heilahti tuossa laakereissa toi. Täällä on nimittäin... aika paljon. Se varmaan haki vähän paikkaansa nuo laakerit. No en mä tiedä. Joo. Kyllä ne varmaan vähän haki. Haki paikkaansa, mutta jos nyt kuitenkin saatava siihen semmonen tuo välys, että päästään mittaamaan tuo hammaskosketus. Tuossa alle 10. Pyöritellään vähän. Aika liki 10 olisi nyt. Nytkin olisi aika liki 10, vähän yli. Seitsemän. Oho. Semmonen 2 tai 3. Taas 7. Se pikkasen näköjään vipottaa tää hässäkkä tässä. No joo, tämmöstä mittailua tää nyt on. Miepäs vähän koitan vielä mittailla ja vatulolla. Mitä se nyt? Siinä on aikamoinen heitto tuossa näkyy olevan, mutta niinhän niissä monesti on näissä ladan osissa nimenomaan, että se ei tarvi, koska pikkasen tää iso laatospyörä tässä vinossa, niin se vipottaa sit hyvin äkkiä tossa noin, mutta katsotaan, minä pyörittelen sitä vähän tuossa, mä laitan kamera pois ja pyörittelen ja ihmettelen ja minä laitan vähän väriainetta tuonne hampaisiin ja pyöristelen ja katsotaanhan mitä tästä rupeaa näkymään, niin palataanhan sitten. No niin, minä olen sitä vähän pyöritellyt ja mittaillut ja ihmetellyt vielä tätä hommaa ja vähän väriäkin laitoin tuohon ja. Tämä näyttäisi siltä, että se on tämä pieni vetopyörä sellainen, että se vippaa vähän sen, ja sitten sen lisäksi vippaa vielä tämä iso pyöräkin, niin se kombinaatio aiheuttaa sen, että jossain tilanteessa saattaa olla hammasvälystä 15 satkua, ja kun aikansa pyörittelee niin huonoimmassa kohdassa, kun sattuu, että iso pyörää kaikkein lähimpänä pikkupyörää ja pikkupyörää kaikkein lähimpänä iso pyörää, niin voi olla melkein nolla se välys. Siinä on niin isot heitot näissä
Minä olen kyllä tottunut näissä ladaosissa, että näissä on aina tätä heittoa, mutta että tossa näkyy nyt toi heittokello, niin tota mittaa ton ison pyörän heittoa, niin siinä taitaa olla semmonen 8 satkua. Siinä on heittoa sen verran ja sitten tuo pikkupyörä, no sitä nyt ei näkää tai pääse mittaamaakaan, mutta se, sitä kun tässä katsoo, niin se on aina pienimmillään se välys tietyssä asennossa, kun katsoo tota pientä vetopyörää ja sit se on aina isoimmillaan tietyssä asennossa, niin siitä sen niinku vähän niinku näkee. Tuolta tulee meidän värimerkinnätkin, niin tuota. Mutta ei tällä nyt oikeastaan muuta mahdollisuutta ole, kun jopas heiluu kamera. Tossa on nyt värimerkinnät, näkyy tossa, niin aika hyvin alkaa olla tossa keskellä kyllä, että minä luulen, että se on vaan nyt tällaisen nämä mentävä. Tällaisia ne on vähän aina ollut nämä, että ei nämä ole ihan viimeisen päälle suorassa ollut ikinä. Siinä se nyt melkein on sitten. Ja luulen, että sille ei kannata tehdä enää mitään sen enempää. Se on tuo hammaskosketuksen jälki niin tossa noin hyvä. Ja sitten kun pyöritetään tänne toiseen suuntaan, niin no tänne päin ei nyt oikein ole tota väriainetta tossa, mutta katsotaan, jos se vähän leviäisi tosta. Ei se taida oikein levitä. Voidaan me vähän laittaa tonne vaihejarrutuksen puolellekin tota väriainetta. Katsotaan, miten se rupee sillä puolella tuo kosketuskuvio muodostumaan. Laitetaan tonne vähän väriainetta. No, se on tuo vaihejarrutuksenkin puoli, niin on se niin lähellä tuolla keskellä, että ei sitä. Nyt heijastaa. No, joo. Ei kannata ruveta vatvomaan mihinkään pää sitä. Minä jätän sen siihen ja siinä hammasvälystä on paikkapaikoin vähän enemmän ja paikkapaikoin vähän vähemmän. Mutta se on se mikä on. Se on se mikä se on nyt sitten, että onko siinä joku 15? Siinä joku 12 ehkä tuossa. Joku 12. Siinä joku 10 ehkä vähän alle. Toissa on varmaan hyvin pienimmillä. 10-15 saatiin nyt mittauksia tossa noin. Niin. Sillä lailla se vähän vipottaa, mut ei siinä mitään. Siinä se nyt on ja siitä se ruppee sitten muodostumaan ja hakemaan paikkansa. Ja
Mä luulen, että tämä video nyt päätetään tällä kertaa tähän ja kiitoksia, kiitoksia seuraamisesta ja mä lähden tästä pikkuhiljaa tänne saunan puolelle ja tää täytyy sitten vielä, meidän pitää saada se Stefa tonne, tämä Stefa meidän pitäisi saada nyt vielä sitten tonne laitettua, saadaan me se laitettua sinne kyllä, että sehän ei ole paikallaan tuolla laipa-alla, mutta ei ole probleema siinä. Saadaan vaan uusi Stefa siihen, mikä laitetaan. Niin. Joo, ei siinä mitään. Tällainen tällä kertaa ja jatketaan harjoituksia seuraavalla videolla. Ei muuta kuin kiitos seuraamisesta ja morjes!